Rakas tervehdys arvon Fillaripäiväkirjan kanavan seuraaja. Niin kuin varmaan moni teistä tietää, niin tällä kanavalla usein ollaan pyörän satulassa. Ja niin myös tällä kertaa. Nyt olisi suunnitelmissa semmonen aika eeppinen videosarja. Ollaan tämmöisellä Itä-Lapin seikkailulla. Ottamassa ruskaa vastaan sekä Korvatunturin gravel-loopilla että sitten Posion gravel-reitti. Ja vähän jännittyneissä fiiliksissä. En ole vähän aikaa näin pitkällä retkellä ollut ja nyt mulla on kaverikin mukana, Ville. Morjesta. Ville on monille tuttu varmaan tuolta Roll Outdoorsin ajoilta. Joo, siellä tuli joskus oltua muutamia vuosia ja touhuttua maastopyöräilyn ja opastusten ja Fiskarsin ja Kiilopää ja Rovaniemen välillä. Joo. Varmaan tuttu naama monelle. Joo. Mutta nyt olet vähän eri hommissa. Joo, tällä hetkellä tämmöisessä pyörämatkailukehittämishankkeessa nimeltä Last Arctic Frontier, mikä on Itä-Lapin kuntayhtymän tämmöinen 5 kunnan yhteinen hanke. Joo. Koitetaan tehdä tätä Itä-Lapin pyöräily- ja melontareitistöä, kuuluu myös melonta itseen hoida sitä, mutta pyöräilyn, niin tehdä reitit tunnetummaksi. Joo. Ja tämän hankkeen tiimoilta siis myös itse olen tässä. Teen siis videoita näistä molemmista reiteistä. Ja nyt ollaan tässä hyppäämässä satulaa ja ottama suunnaksi Korvatunturin gravel-loopi. Mitäs meitä odottaa? No meitähän odottaa 300 kilometriä ja noin 1600 nousumetriä semmoiseen 5 päivään. Savukoskelta lähdetään, 2 päivää ajetaan Kemihaaraa vähän sen ohi. Joo. Ja sitten meitä odottaa 1 päivä vähän vähemmän pyöräilyä, kävelyä sitten sinne itse Korvatunturiin ja sitten tullaan sieltä 2 päivää takaisin tonne Savukoskelle. Joo. Kuulostaa hyvinkin niin kuin seikkailun täyteläiseltä retkeltä, että saa vähän patikkaakin osaksi, ettei koko ajan tarvitse istua jakkarassa. Joo, ei se ole mukava palauttava päivä, se 3. kävelypäivä siinä. Joo, mainiota. Ai. Tosi jännittyneellä fiiliksellä lähdössä retkeen, koska onhan mä bikepacking-retkiä tehnyt, mutta aika vähän kumminkin niin kuin gravel-pyörällä ja itsellä vähän uusi setappi tässä ja piti vähän rengastaa, säätää ja kaikkea, että vähän jännittää hypätä noille reiteille, koska en tiedä yhtään mitä tulevan pitää. Hyvin se tulee menemään. Joo. Mutta siis jaan tämän videosarjaan 2 osioon, Korvatunturin gravel-loopiin ja sitten Korvatunturin jälkeen me lähdetään Posion reitille. Yes. Ja mitäs meillä Posiolla odotettavissa? No, Posiolla on tämmöinen uudempi reitti. Käydään vähän niin kuin kartoittamassa, minkälainen siitä reitistä tulee. Se on noin 270 kilometriä pitkä. Voi olla, että tulee vähän seikkailua, reitti lyhenee tai vähän pitenee, elää se matka siinä, mutta 3 päivää olisi tarkoitus käydä tutustumassa tähän reittiin ja katsomassa, että minkälainen luuppi me saadaan aikaiseksi siellä. Jees. Eli meillä on tässä noin 1,5 viikkoa aikaa istua satulassa ja tutustua Lapin upeisiin maisemiin. Jees, näin on. Joo, kilometrejä meille tulee semmoinen vähän yli 500, 550. Joo. Riippuu vähän siitä Posiosta. Joo. Joten pitemmittä puheitta, pysyhän tarakalla. Ja jos oot kattonut nyt etukäteen sen Posio-homma, niin muista mennä vähän mun YouTube-kanavalle taaksepäin ja katsoa myös se Korvatunturin seikkailu. Tai sitten toistepäin. Joten pysyhän tarakalla ja tuu ihmettelemään, miltä nämä reitit näyttää ja mitä Itä-Lapin ruskaretki tuo tullessaan. Joten eiköhän me lähetä tien päälle. Lähdetään liikkeelle. Nähdään.
Nopeasti kiehuu toi vesi. Joo. Ihme. Ja sit savut silmille seuraavalla. Missäs me tällä hetkellä ollaan? Me ollaan Savukoskella ja nyt täytyy luntata Hirvikaltion autiotuvalla ollaan tällä hetkellä. Ja pikkasen meinaa mennä sanat sekaisin itselle tässä, koska mennä jo päivissäkin sekaisin. Eli palataan niin kuin sen verran alkuun, ja meikäläinen hän tuli tänne jo eilen. Poljin semmoisen 60 kilometrin siivun. Ja palataan hetkeksi niihin tunnelmiin. Morjesta. Se olisi Korvatunturin gravel loopin eka päivä taputeltu. Ja semmonen 60 kilometriä tuli kampeen pyöritettyä. Kyllä on täällä viivottimella vedetty tiet. On pitkää suoraa tarjoiltu. Ja joo, aamutuimaan lähi. Olisiko ollut 8:30 jo. Heräilin Savukoskelta. Eilen kävin Mettänmaulla siinä vähän täydentämässä evästyksiä ja sitten lähdettiin leiripaikkaa. Ja sitten Savukosken keskustasta löysin. Siinä oli semmoinen venelaskupaikka ja sinne parkkipaikka, niin mä olin siinä parkkipaikalla sitten yötä. Ja aamulla sitten ajoin sinne toiselle puolelle sinne uimarannalle siihen rantaan ja siihen vähän aamupalaa tekemään, kahvetta kehittelemään. Oli mukava rauhallinen aamu siinä auringon nousussa herätä. Aamulla paistoi aurinko nätisti, joo. Oli siinä kiva kahvea hörppiä.
Ja siitä sitten Savukoskelta starttasi ihan keskustasta ja olisiko siinä 5 kilometriä ollut sitä pikitietä ja sitten käännyttiin saman tien niin hiekkatielle. Ja hiekkatietä tää onkin ollut koko päivä. Taisi siellä joku pieni niin kuin pätkä olla pikitietäkin, mutta pääsääntöisesti hiekkatietä. Ja pakko oli sitten vähän poiketa myös reitiltä, eli pääsin ihan polulle. Ei ollut ihan single trackia. Semmonen, onko se nyt tunturin pahainen? Ei kai se tunturi ole. Vaara. Semmonen ruotsukainen, vähän korkeampi paikka, niin ajattelin, että lähden vähän kattelemaan maisemia. Niin kuin mä oon joskus jollain videolla sanonut, taisi olla Hanko Nuorkan pätkällä, että kun Lappiin menee, niin kannattaa nousta ylös. Noin tiet on vähän vähän tukkosia, ei kauheasti niin kuin maisema vaihdu siinä, mutta sitten kun nousee pikkasen niin kuin ylemmäksi niin kuin tuonne Ruotsukaiselle, niin sinne oli kyllä pakko tunkata. Vaikkakin se no ei voi sanoa, että vaikein, mutta ehkä toisiksi vaikein pätkä, minkä on niin kuin pyörää taluttanut. Ei se ole kuin kilometrin siirtymä sinne, mutta oli siinä vähän tekemistä. Hiki tuli, eikä se ollut yhtään helpompi tulla alaskaan, että hidasta oli. Mutta miksi siis vein pyörän sinne, niin on se, että mä tein siellä sapuskat. Ja toki kun kaikki toi kuvaushärvelit ja systeemit tuossa pyörän mukana, niin ei niitä olisi mitenkään muuten saanut sinne, niin talutettiin sitten pyörä sinne. Silloin oli hieno kota, löin sinne tulet, keittelin kalakeitot, talutin pyörän pois sieltä ja matka jatkui. Hienosti on kyllä kampi pyörinyt tänään jotenkin. On niin kuin ollut semmoinen tosi niin kuin rauhoittava päivä. Niin kuin polkee vaan, ketään ei missään. Poroja näkynyt siellä täällä. Kuukkelin näin. Niin kuin hiljasta ja rauhallista. Vinkeä semmoinen erämaa fiilis. Ollut kyllä tosi hienoa. Ja ennen sitä Routsukaista niin oli semmoinen poromiesten torppa. Niin kävin senkin siinä ihmettelemässä. Outdoor Activen kartassa on tosi hyvin kaikki niin kuin tällä reitillä olevat taukopaikat ja purot, mistä voi ottaa vettä. Niin kannattaa tsekata se, kun lähtee. Ja kannattaa tsekata sitä appia tällä tien päälläkin, niin vähän tietää sit etäisyyksiä. Esimerkiksi se Routsukainen. Ja siis se Routsukainenkin, niin sinnekään ei ole mitään viittaa. Mutta kannattaa tosissaan katsoa sitä karttaa ja se on niin kuin helppo tunnistaa siitäkin, että se lähtee semmoisen niin kuin mäen päältä, mistä lähtee niin kuin tosi pitkä ja suora alamäki. Niin siitä. Siinä on joku auton kääntöpaikka ja semmoinen. Niin. Mutta semmoinen Mönkijäuran tapainen, Mönkijällä siitä oli nyt menty, niin siitä mä sen pongasin. Ei ollut mitään kylttiä siihen laitettu. No, ja kyllä täällä niin kuin taukopaikkoja on. Pahtakoskella kävin. Se oli aivan siinä tien vieressä. Hieno tulentekopaikka siinäkin. Ja vähän kävin maisemia ihmettelemässä. Siitä kun sitten poljin tänne Leukkuhamaraan päin, missä nyt on, niin tässä on myöskin semmonen aika valtavan iso niin poromiesten tupa. Niin kävin katsomassa senkin. Niin sinne mahtuisi hyvin nukkumaan. Esimerkiksi jos sattuu olemaan niin kuin vähän huonompi ilma, ettei halua niin kuin ulkosalla viettää aikaa, niin niitä poromiesten tupia voi käyttää myös. Sitten tulin tähän Leukkuhamaran paikkaan, niin tässä niin, oli tuossa katoksella niin joku tyyppi, niin mä jätin sen siihen olemaan rauhassa. Niin tulin tähän vähän syrjempään, niin sain tässä riippumattoleiri hyvin pystyyn. Tässä on mukava jokimaisema ihmetellä. Pitihän sillä pulahtamassakin käydä. Hitokseen raikasta. Joo. Ai.
on kyllä jo hieno ja odottava fiilis tulevaa viikkoa silmällä pitäen. Tää oli vaan tämmönen pikku raapasu. Noin 500 kilometriä tulee kampea pyöritettyä tulevan viikon aikana, jotta hypätään sitten taas huomenna Satulaan. Katsotaan, että mihin ne reitit minut ja Ville johdat. Se on moro ja hyvää yötä. Joten komeita ja nättejä maisemia riitti eilisellekin. Ja eilen illalla Ville tuli mun kaveriksi Leukkuhaara. Joo. Leukkuhaaran Joo. keittokatos, Leukkuhaara. Ei ihan meinaa pysyä paikkojen nimet niin kuin kielen päällä. Leukkuhaaralle tosin, ja tänä aamuna jatkettiin sieltä matkaa sitten. Ja nyt ollaan poljettu semmoinen 40 kilometriä tälle päivälle, ja hienoissa maisemissa ollaan saatu polkea. Siis todella makeet. Joo. Me pääsee ylös ja alas ja vaarahuipulle. Tuntureiden päälle ei nyt vielä tänään ole päästy, mutta se on tulossa. Se on tulossa. Joo. Me tehdään tätä Korvatunturin gravel loopia semmoisella 4 yön taktiikalla, joten ei pidetä mitään kiirettä. Että mennään aika semmoisella niin kuin fillaripäiväkirjamaiseen tapaan. Komeita maisemia tosissaan ollaan tänään saatu mennä, ja pitkiä suoria. On, todella pitkiä ollut. Jep. On ollut ylä- ja alamäkeä, mutta niin hyvässä säässä ollaan saatu mennä. Nyt meinaa vähän alkaa ripeksiä. Odotettiin aamulla, katsottiin säätiedotusta, että lupaili vähän vesisadetta, mutta sitä ei tullut. Ei näköjään, ehkä siirtyy tähän päivään nyt sitten. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Joo. Mutta ettei teille jää yhtään epäselväksi, että kuka kaveri tämä Ville tässä on, niin kerropas nyt jotain itsestäsi. Joo, Ville tosiaan tästä Last Arctic Frontier pyörä- ja melontamatkailun-kehittämishankkeesta. Ja toimin siinä projektityöntekijänä, hanketyöntekijänä. Joo. Ja lähdin tänne seuraa pitämään. Paikallisoppaaksi. Niin. Ja kyllä tuossa niin kun jo puhuttiin Villen kanssa tänne ajaessa, että oikeastaan aika älyttömän hyvä, että täällä on kaveri. Koska tässä on pitkiä taipaleita, että puhelimessa ei ole minkäänlaista verkkoa. Että jos jotain tapahtuu, kaadut, loukkaat itsesi, niin sulla on sitten kaveri vähän niin kuin jeesaamassa siinä ja olemassa tukena. Kyllä. Ja jos lähdet tälle reitille yksin, niin kannattaa pitää huolta siitä, että osaa ainakin semmoiset niin kuin perushuollot tekemään pyörälle. Koska täällä on aika lirissä siinä tapauksessa, koska ei ole taloja, ei ole puhelinyhteyttä, että sä pystyisit jonkun hälyttämään paikalle korjaamaan sun pyörän, vaan sun pitää osata tehdä ne perushuollot ihan itse. Kyllä. Joo, semmoista omavaraisuutta pitää olla tietynlaista. Kyllä. Joo. Luonnosta saa vettä, vedenputsari silti hyvä olla mukana. Reitin varrellahan ei paljon ole niin kuin mitään kauppoja eikä ravitsemusliikkeitä, mutta taitaa täällä joku olla. Joo, siis Kairijoen eräkeskus. Ehkä enemmän semmoinen tunnetaan kalastuspaikkana, mutta nyt toki palvelee pyöräilijöitä siinä, että heillä on siellä ruokaa, majoitusta ja toki siis voi käydä kalastamassakin, että sieltähän saa vuokrata välineitä myöskin ja luvat ostaa sieltä. Jes, jotta hyppäähän mukaan tarakalle ja pysy tarakalla, sillä nyt on aika eeppistä retkeä tiedossa. Ollaan ottamassa niin kuin syksyä vastaan täällä Itä-Lapissa. Rusko alkaa tekemään tuloa ja koivut alkaa värjäytyä mukavasti ja savu menemään mun silmiin. Joten jatketaan tästä retken vääntämistä. Meillä on tänään vielä semmoinen 50 kilometriä reittisuunnitelmassa, mitä tänään pyöritellään kampeen. Ja tänään me päästäänkin oivalliseen paikkaan. Jes, meitä odottaa sauna. Jes, joten nähdään reitin varrella. Se on moro. Moro.
Oho. Onks toi noin pitkä toi ylämäki vai kuvitteleks mä vaan? Aha, poroaitta. Ja muistahan laittaa sitten poroaita aina kiinni, jos olet sen kerran aukassut. No huhhuh. Pitkä päivä. Pitkä päivä. Mutta tosi niin kuin tunnelmallinen ja elämysrikas kokonaisuus. Kyllä. 90 kilometriä taputeltiin. Oli, ja 90 kilometriä pääsääntöisesti kyllä erittäin mukavaa hiekkatietä. Joo, kyllä. Leukkuhamarasta tosissaan lähdettiin aamulla. Siinä niin vähän pelättiin sadetta ja tarpi alla vedettiin aamupalaa, mutta ei ollut mitään niin kuin ihmeitä. Mut siitä vaan pyörän satulaan ja kohti pilvistä päivää. Vähän oli semmoinen niin kuin sateenpelko siinä persiissä koko päivä, kun lähdettiin, että tosi niin kuin jotenkin raskaat pilvet. Oli, ja kyllä se sade vähän yllättikin sitten jossain vaiheessa. Niin, siellä mikä? Hirvikaltio? Hirvikaltio. Joo. Niin siihen, se on niinku, siitä ei ollut kuin muutama 100 metriä siitä pääväylältä sit sinne Jorpakkoon, niin mentiin sinne tuvalle pitämään safkataukoa, tehtiin ruuat siinä ja kyllä. Vähän evästä nassuu, alkoi olla vähän nälkä siinä kohti jo. Mutta se oli tosi kivan näköinen paikka. Ja sitten siinä meni se puro ihan vierestä, mistä pystyi hakemaan niinku raikkaat vedet, millä kokkailla ja samalla täyttää vesipulloa. Kyllä.
Joo, se on kyllä kiva paikka. Se on hyvä semmoinen lounaspaikka just kun lähtee siitä Leukkuhamarasta. Niin se on sopiva etäisyys. Oliko se 40? Kyllä. Joo. Niin alkoi siinä kohti vähän aamupalan jälkeen vähän suolemutkaa kouraseen. Jep. Vähän evästä tekisi mieli. Kyllä. Niin. Siitä Leukkuhamarasta kun lähdettiin, niin sittenhän se alkoi vähän semmoinen niin kuin jonkin sortin pitkä marssi. Mutta lepposasti on mennyt kyllä. Mutta se pitkään suoraan ollaan väännetty useamman otteeseen. Oli, ja niitä pitkiä suoria oli aika monta. Kyllä. Ja tuntui, että jokaisen suoran päässä oli ylämäki vielä sen jälkeen. Ja ainakin sen yhden suoran päässä oli ihan järkyttävän pitkä ylämäki. Siltä se ainakin näytti, että ihan niin kuin, että jaksaako sitä ylös kammetakaan, mutta ei me olla ylämäkiä taluteltu. Että ei, kyllä kaikki tuli niin ajettua. Joo. Mutta sitten Kemihaaraan, kun ajettiin, niin sittenhän tämä alkoi semmoinen niin kuin vähän tetsausosuus. Joo. Niin kun tultiin Urho Kekkosen kansallispuiston alueelle, niin tänne autiotuvalle, missä nyt ollaan, tänne Vieriharju autiotuvalle, niin paljon tästä on matkaa siitä Kemihaarasta? Kemihaarasta tähän oliko se 10 aika lailla tasan. Oli siinä se ensimmäinen kyltti siinä, kun alkoi se semmoinen mönkijä ura. Joo. Tosi hienoa uutta pitkosta tehty. Semmoista ritiläpitkosta, mitä pitkin oli helppo ajaa. Joo. Mutta välillä kyllä siis niin kun semmoista juurakkoa ja kivikkorytytystä, että mua alkoi hirvittää, että kyllä osan matkasta niin ihan suosiolla tunkkasin. Joo. Sä urhoollisesti kyllä vedit. Joo, kyllä se oli. Mä oon käynyt täällä yhden kerran aikaisemmin, tiesin vaikeat kohdat. Joo, mutta haastava ja tää loppu. No sitten tää loppu taas, niin semmoista niinku tasasta single track kangasmetsää, niin tossa oli niinku ilokin ajella ja katella. Oli ja tosi mukea se metsä. Joo. Mutta kyllä on pakko, Ville, kehasta sua siinä, että hienon reittisuunnittelun oot tehnyt, että nämä niinku päivämatkat, koska varsinkin niinku tähän niinku syksyaikaan, niin me just saatiin leirit pystyyn ja kello raksuttaa 7:05 ja aurinko on niinku laskemassa nyt. Joo. Niinku ihan niinku täydellinen ajoitus tälle päivälle. Et toki se olisi niinku eri niinku kesäaikaan, kun ei ole niinku tuolla päivän pituudella niin väliin, niin pystyisi painamaan pitempääkin päivää, mutta näinpä. Tähän niinku vuoden aikaa ihan niinku täsmä. Kyllä. Täsmä juttu. Mitäs me tehdään seuraavaksi? Me otellaan saunaa. Me tuossa vitsailtiin tänne ajaessa, että täällä varmaan joitain tyyppejä on, että ne on laittanut saunan päälle valmiiksi, että päästään suoraan löylyihin. Melkein kävi niin, että tuossa 2 naista just meni saunaan, ovat saunan lämmittäneet, niin sitten tässä illan puitteissa päästään vähän vielä löylyt heittämään. Joo. Ja pääsee uimaan. Aika hikinen päivä kumminkin. On vähän selkä kastunut noissa ylämäissä. On se joo. Kyllä se niin kuin vaikka rauhallisesti mentiin, niin kyllä se silti Joo, kun piti sadevaatteet heittää niskaa jossain kohti, niin ne kumminkin hiostaa sen verran. Kyllä. Joo, mutta mehän jatketaan huomenna retkeä. Lähdetään katteleen Korvatunturia. Kyllä. Rakitsanojan kammin kautta. Joo. Pitäisikö sanoa vielä, että muistakaa hyttysmyrkky, kun tuutte syksyllä tänne. Joo. Puuttiaismyrkky. Niin. Näin lämmin syksy, kun tää on ollut, niin tää on vähän päässyt yllättää, että täällä on niinku polttiaista ja itikkaa ihan niinku mukavasti. Muistakaa myrkyt, ja Ville oli vielä viisas, niin sillä oli tommonen, en tiedä, miksi se noin viisas oli. No se asuu täällä. niin, hyttyshattu, niin olisi ihan jees, koska näitähän tässä ulkosalla nyt ei oikein sit pääse millään muulla karkuun kuin tommosella hatulla. Mut joo, muistakaa hyttystorjunta. Jes, mutta me jatketaan huomenna retkentekoon, tarinan juurta sitten, joten palataan huomenna. Se on hyvä yö. Huomiseen. Moro.